No niin, oikein hyvä huomio, että se on X80 täällä näin. Joten, kuten ehkä kuvasta näkyy, mä oon vihdoin saanut omatoimisesti voidit. Wow. Joten tässä teille pieni kalk excel video kuinka mä tein sen. Ja spin! Mitä tällä hetkellä kuvassa näette, on mun 15 tunnin, tai oikeastaan pyöristettynä 16 tunnin, striimi. Ja itse koko striimi, broadcasti löytyy mun Twitchistä, twitch.tv, kautta te Excel 80 jos olette kiinnostuneita mun Twitch-striimeistäni. Ja mä pyöristin sen itse asiassa 16 tuntiin, koska ennen tota striimiä mä pelasin muutama peli Sepon kanssa kautta itsekseni, joten mä en voi koskaan sanoa tarkkaan varmuutta kuinka tarkasti mä pelasin tämän ja jne, mutta mä yritin jotenkin tarkasti sen. Öö, video oli 15 tuntia tai se aika, milloin mä pelasin tuota peliä, oli 15 tuntia, 50 minuuttia ja 00 sekuntia, joka on... Ö, ja roundeja siinä ajassa meihin tehdään 283, pointteja 849. Joo, mä tiedän, 850 tarvii, että mä saisin tehtyä full voidit. Ja sekin olisi vaan ö, range rangevoidit, jotka mä ostin tuossa videon lopussa, ja sekin failas mahtavasti. Ja siitä lisää sitten videon lopussa, että kannattaa katsoa videon loppuun asti. Ja tosi pienet lukemat, eli 53,06 pointti per tunti ja 17,69 hihi 69 roundi per tunti. Joten jos te haluatte itse mennä tekemään voideja, niin suosittelen ensinnäkin ö, mennä tonne Press Controlin 34 Wordiin. Ja sen jälkeen, että semmoisen näe, joka huutaa suunnilleen jotain tämmöistä, että join my clan chat, bla Bruce Portals, jene. Ja sen jälkeen liitetään clan katot Wordin, missä ne suurimmat osat pelaajista on. Meet Wordiin, hoppaat boattiin ja rushat heidän kanssa noita portalleja. Ja siellä ei ole mitään väliä, jos sä vaat rangeri, sun ei tarvitse mennä istumaan sinne Westiin sille rangiportalille, vaan sä voit mennä ja juosta ympäri ämpäristä paikkaa. Ja sitten kun sinä esim. yleiset, mitkä aukeaa ensimmäisenä, on yellow ja blue. Mä en oo... Aika lailla silloin, kun mä pelasin tota noin, mä huomasin, että yellow ja blue avautuu aika lailla Niinku aina. Välillä sattuu semmoisia, että Westi avautui niin monta, monta, kertaa putka, mutta sen jälkeen taas siellä on avautu aika monta kertaa. Ja patterni huomaa aika nopeasti, mä en nyt uskalla sanoa mitä patterni, koska mä en oo pelannut tuota vähän aikaa sen 16 tunnin striimiputken jälkeen. Ja kun te vaan pelaatte sitä, niin te huomaatte sen batterin aika nopeasti. Se on aika helppo huomata, sitä ei voi olla huomaamatta. Ainoa mitä teidän pitää vaan katsoa, että te saatte tuohon miakan kohtaan 50 pointtia. Koska jos te ette saa tuohon miakkaan 50 pointtia, niin te olette kuses, koska te ette saa niitä pisteitä, mitä niistä saa. Ja itse asiassa pisteistä puheen ollen, niin hypätään taas pikkusen taaksepäin. Se oli tämmönen vähän niin kuin, että on näin sekava. Niin, täällä Best, Best Controlissa on kolme venettä. Ensimmäinen vene on e, aloittelijoille ja siitä saa kaksi pistettä. Sinne pystyy mennä vissi plus 30 kombatti levelinen äijä. Tähän seuraavaan on medium taso ja siihen vaatii plus 70 kombattia ja sieltä saa kolme pistettä. Ja veteranitasoon vaatii 100 combat tai combat anteeksi ja sieltä saa neljä. Ja tossa pienet laskelmat, ja kuten yllättävästi onkin niin, tai yllättävä onkin, koska veteraanista sä saat paljon nopeammin nämä voidit, ja jos sä oot vaikka 90-kombottinen, ja sun pitää tehdä jotakin juttuja, että sä saat sen sataan, niin suosittelen vetämään sen sataan, koska se tarvitse käyttää niin paljon aikaa, mitä mä käytin tähän pest-kontrolliin, se on aika ärsyttävää, ja jos sä oot ja sä ajattelet että aloittaa, sä oot vaikka 40 kompattinen, niin ehkä sä kehität ihan pikkusen vaan enemmän, että sä pääset sentään siihen medium-tasoon, niin sulle ei mene ainakaan 124 24 tuntia tähän näin, tähän peliin, koska se olisi aika ärsyttävää. Ja jos joku ihmettelee, että miksi helvetissä mä kannan rahaa mukana, kun mä pelaan tätä peliä, onko mä unohtanut ne vai mitä helvettiä tässä tapahtuu, niin tästä pelistä myös, aina kun te voitatte roundin, niin sä saat 10 kertaa öö, goldia sun kompattiin nähtynä. Eli kun mä olin joku 79 kompattinen tossa, niin mä sain 70, 790 GB per round voitto. Ja se, että miksi mä en laittanut noita Gold Mary tonne noin mun Kalk Excel kohtaan, niin syynä on vaan se, että ei ole mitään järkeä laittaa, koska se on tosiaan combat based. Ja se on aika turha tietää. Joten, joo. Mutta jos nyt joku oikeesti haluaa, niin tossa nyt näkyy noin, että mitä nytten, kun olisit vaikka 40-levelinen, 70-levelinen ja 100-levelinen, paljon se on sitten GP per hour, mutta... Mut joo, jos joku halusi tietää, niin tossa noin on. Olkaapa niin hyvä. Mut joo, tää oli tämmönen pikkuinen video, update-video samassa. Öö, jos te tosiaan kiinnostunut näkemään mut runescapessa ja mun kehityksen paljon paremmin, mitä tässä videoiden kautta välittyy, niin tulkaa ihmiset katsoa twitch.tv kautta tx80. Mä streamaalen päivittäin sinne ö, eri pelejä, aika paljon runea, runea. ja välillä tuossa eilen tuli toissa päivänä, eikö toiksi eilen vai toissa päivänä, tuli palattu Minecraftiin. Joten, joo. Mutta nyt mä laitan tän öö, klipin pyörimään, mitä tapahtui tuossa ihan lopussa, tota, kun mä menin nostamaan voideja. Ensinnäkin mä haluan sanoa, että kun te näette sen videon, niin ymmärtäkää, mä olin pelannut 16 tuntia tota samaa minigamea, kello oli neljä aamuyöstä ja mä olin aika väsyny, Joten pahoittelut tosta noin ja pistetään nauho pyörimään. Kiitti, moro, moro. Anteeksi, baba. Tämän portalin takana on vittu mun viimeinen vitu paskiainen. And we fucking did it. Fuck yeah. Nyt mennään ostaa vittu voidit.

Vois mä klikkaa kaikki. Vittu mä uskalla tehdä mitä. Yksi roundi puuttuu! Yo fucking kidding me. fucking kidding me, mitä vittu? Mä ostan tää silti. Uh. Ja sitten, okei, okay, joo. Sitten sen jälkeen toi. Noi. Ja toi. Rauhallisesti. <coughs> sitten. Se hetkinen toi. Eiks tossa koko setti? Oh, my fucking god, musti väärän itemin. väärän pitu itämen. Hei, vittu! No, No way! No fucking way!